Pöysti! Asia on hyvin vakava. Olin eilen rouvan kanssa teatterissa. En pitänyt yhtään. Teatteri on ihan hanurista. Tosin lisää määrärahaa halun teatterille on hieno taidemuoto. Joka tapauksessa. Siis ottaa päähän kaikki urpat, jotka vihaa teatteria. Niin, mutta... Mitä juntteja ne on? Et todellakaan halua mitään jäähalleja tänne lisää. Kannatan teatteria, mutta siis en käy ikinä. Lätkää vihaan. Käyn tosiaan aika usein tsiikaamassa. Minä käyn teatterissa. Ja aina on ollut mielekästä. Mutta eilen kävin katsomassa esityksen, jonka oli ohjannut Kari Heiskanen. Se oli ihan saissea. Ai Heiskanen, mikä siinä oli? Nukahdin kesken. Hae Heiskanen tänne. No enää voi pidättää miestä sen perusteella, että sä et pidä sen teatterista. Voit. Hae Heiskanen tänne. Kari Heiskanen! Mitä nyt? Miksi mut on raahattu poliisiasemalle? Heiskanen, katsoin eilen sinun ohjaamasi kirsikkapuiston. Eikö se ole aivan mahtava? Ei ollut tarpeeksi kirsikoita. Mitä? Ei ollut tarpeeksi kirsikoita. Yksi kuppanen puu oli lavalla, enkä edes saanut syödä siitä. Ei tämä nyt kerta kaikkiaan voi olla totta, siis tämähän on mielivaltaa. Ei ole. Ei ne kirsikat ole keskeinen asia siinä näytelmässä. Sinä et ymmärrä teatterista mitään. Haluan rahat takaisin siitä näytöksestä. Ei niitä palauteta. Se oli paskaa se näytös. Ei ollut, mutta taide on hyvä, erittäin korkeatasosta. Et sä voi mua pidettää, jos sä tykkää mun näytelmistä. Hyvä on, en pidätä sinua, mutta tästä lähtien haluan, että lavalla on oikeita kirsikoita. Ainoa kirsikka, mikä meillä on lavalla, on kirsikka morning. Ai juman käytävällä kyllä hauska. En kyllä halua, että mua pidetään koomikkona, mutta oli jo toi aika hauska. Ei ollut, rahat takaisin esityksestä. No siinä on. Kiitos, ja tulen illalla katsomaan kirsikkapuiston uudestaan. Et tule. Minä tulen katsomaan. Et tule, sä aiheutat mulle ahdistusta. No ei sitten, mutta ettei enää teatteria, Heiskanen. Se on linnaa muuten. No mitä mä sitten teen? Velipuolikuuta. En mä halua tehdä velipuolikuuta. No en minä tiedä, ei ole minun ongelma. En ole koskaan pitänyt sinusta, Heiskanen. Mitä? Mä olen aivan briljantti. Sano yksi juttu, mikä olet tehnyt hyvän. Mä annan sulle vaikka miten monta esimerkkiä. Anna tulla. Cavalleria rusticana. En muista yhtään. Pajatso. Mikä? Olen pelannut. Olli Saarelan lunastus. En tykkää miehestä, ohjaajasta. Spare, ja siinä näyttelin itse Adolf Hitlerin roolin. Niinpä näyttelitkin. Se pilaisi sen. Rukajärven tie, sanooko mitään? No sano jotain. Pyörällä ajoivat. Ei mitään muuta. No hyvä on. Olitko sinä muuten siinä Mutapainin ystävissä? Joo, mutta mä mielelläni puhun noista nuoruuden viidehömppäjutuista. No se oli kyllä kuitenkin parasta, mitä olet ikinä tehnyt. No, saat mennä tekemään vakavaa teatteria. Mutta ota se pikkuveli mukaan. Se on paljon parempi, Heiskanen. Ei voi verrata Heiskasi tolla tavalla.